Sanni ja Ilja on tuolla. Mitä sulla oli varaa niihin kaikkiin syötäviä ja juotavia? Kun sä sanoit teille, että sulla ei ole yhtään rahaa. Moi. Moikka. Se olisi 209 € ja 40 senttiä. He nyt en nostaa ihmisiä pois sieltä kopterista. Elina, älä katso sinne! Sä oot itsepäinen idiootti, joka ei ikinä kykene ajattele asioita toisten kannalta. Mut teidän välillä on selvästi joku yhteys. Eikö sua kiinnosta ottaa selvää, mikä se on? No ehkä vähän. Mutta mitä väliä sillä on, kun ei me kuitenkaan voida olla yhdessä? Se on vanha juttu ja sillä ei ole enää mitään merkitystä. No enemmän se kyllä vaivaa mua tolle, että sä et kerro mulle. Selvästikään pysty ole ajattelemaan tätä asiaa. Pystyn. Mut se eilinen sai vaan mut jotenkin todella hämilleni. Pidä lehmä näppis erossa mun miehestä. Anteeksi, mitä? Kuulit kyllä. Olis kaikkien kannalta parasta, jos sinä ja se sun pentus olisitte jäänyt loppujääksenne vangiksenne mökkiin. Olisiko se oikeasti mahdollista? Mikä? Se, että Nella olisi raskaana. Mä en edes tiedä, pidänkö mä tämän lapsen vai en. Sä saa pitää huolta edes omasta elämästäni. Mä muka pärjäisin jonkun huutavan vauvan kanssa. Nyt ei ole oikea hetki ruveta etsiä syyllisiä. Haluan tietää, miksi se helvetin kopteri putos. Se on poliisin tehtävä selvittää se. Ja aina ei saada syyllistä selville, vaikka sitä kuinka vaatisi. Salatut elämät palaa tauolta maanantaina 3. elokuuta 7:30 Maikkarilla ja MTV-palvelussa. Katso viikon jaksot ennakkoon 31. heinäkuuta Siimoressa.